Alun perin mulle piti ostaa oma hevonen, että mä pääsin kilpailemaan. Halusin heti päästä radoille. Mä oon todella kilpailuhenkinen. En mä varmaan ratsastais näin paljon, jos en mä kilpailis. Mä unelmoin maailmanmestaruudesta. Jos Sanni sanoo, että Sanni haluaa maailmanmestariksi, niin mä uskon, että Sanni pääsee maailmanmestariksi. Että hän tosiaankin niin kun satsaa. Ja mä kilpailen 5 eri luokassa. Siellä on 5-käyntiluokka, jossa esitetään kaikki askeleet. Sitten on tölttiluokka T2. Sitten mä kilpailen 3 passiluokassa sekä 2 nopeusluokkaa. Askeleen ratsastuksessa pyritään siihen, että saadaan tuotua esille se hevosen parhaat puolet joka askeleissa. Mä oon jäänyt koukkuun 5 askelajia, jotka kaikki pitää saada hyvän kuntoon. Ne mennään välillä vähän sotkeet toisiaan, mutta sitten kun ne on tasapainossa, niin se on siisti. Mä oon välillä tosi perfektionisti. Mä saatan jäädä kentälle junnaamaan yhtä ympyrää tuntitolkulla ja sitten unohtaa, että ehkä pitäisi välillä tehdä jotain muutakin. No toinen mun valmentajista jaksaa aina muistuttaa siitä, että pitää myös pitää hauskaa hevosen kanssa, eikä aina pyörii vaan ympyrällä. Se herkkyys, kun on monta askelajia, niin se, että pystyy tasapainottelemaan ja pitää ne kaikki yhtä hyvänä. Ja Sannihan on tehnyt ihan hirveästi töitä, on edistynyt hevosen kanssa tosi paljon. Halle on kaikkein paras nopeuslajeissa. Sen paras ja huonoin puoli on se, että se ei halua päästä ketään ohi. Se on nopeuslajissa ihan hyvää, mutta sitten ovalilla se on heikkous. No alkuun meillä oli aika vaikeeta. Se ei oikein luottanut ja se stressasi tosi paljon Suomeen muuttoa. Mutta sitten me ollaan opittu elämään yhdessä ja se luottamus on syntynyt pikkuhiljaa. Kilpailuhenkinen hevonen, joka tykkää juosta kovaa, nauttii siitä passista. Passiratsastus on hienoa. Se vauhti on makeeta. Vauhtilajeihinhan tarvitaan sitä rohkeutta, pelottomuutta, että uskaltaa sit oikeasti niin kun antaa kaikkea ja luottaa siihen, että se yhteistyö toimii. Speedpassissa on lentävä lähtö ja sitten siinä juostaan 100 metriä. Se on aika makea tunne, kun tuuli humisee korvissa ja sitten pitää olla koko ajan tosi tarkkana, että se hevonen pysyy hyvässä tasapainossa samalla, kun se ajaa ihan äärirajoilla. Aikaisemmin mä jännitin ennen kilpailuja tosi paljon, niin että tuntui, että melkein oksettaa ja pyörryttää. Nyt sen on oppinut hallitsemaan niin, että se ei häiritse samalla tavalla enää. Sitä ennen kuin menee radalle, niin se jännitys alkaa purkautumaan. Keskittyy vaan siihen hevoseen ja miettii, mitä se tuntuu ja mitä tekee. Just ennen kuin menee radalle on parasta. Silloin on vielä niin kuin kaikki edessä. Hevoset vaan kiehtoo mua, niin niihin vaan jää koukkuun, ei sitä tiedä, jos ei sitä ole kokeillut. Paljon onnia ja kiitos hyvästä suorituksesta.